No niin. Varokaa, siinä on virta! Hei, älä mene lähelle sähkö jo. Hei! Hei, varovasti! Siinä on virta siellä. Toijet tuossa lähtöön! Mä soitan Jussi. No niin, heippaakin nyt! Hyvä, että siinä on toi näkyvä. Joo. Onks mä yhteys? Sanottiin, että se ääni lakkaa. Joo. Niin kuuluu, että... Niin siis tuli ja sitten ääni lakkaa. Niin. Sehän lakkaa, kun se tuli. Niin siellä alussa on. Niin. Niin mä sanoin, että se oli ihan hyvä paikka semmoinen.